И сразу музыку сочиняй по ходу. Это то, что попалось мне сейчас в руки. Я на самом деле не готовилась. Я готовилась слушать. Vladimir Briendaev, Synnynrannalle. Minun armas synnynrantu, vuovet sukupolvet mennä. Saako tähti tule händy, lennä korkeal, ainas lennä. Minun armas synnynrantu, käskevaiga sirdunu vuori. Tuotat aluskivet, pandi, senät nostau polvenuori. Minun armas synnynrantu, mipo meille tuule viiri. Nuori syväin, kinge jänne, nuori mieli, raavipiili. Minun armas synnynrantu, nouska vaiku hyvän ido. Anna rauhan puolestanto. Voinan kobrat luem sidou. Minun armas synnynrantu, sinun kivi, sinun abe, meille alahannu anda. Menäy syvän keräs läpi. Minun armas synnynrantu, usko, sanottu on tosi. Sinun tuotsi henki antoi. Suurempaa ei ole osua.